ja silti he ovat kuolleet. Mutta tämä leipä tulee taivaasta, ja se, joka tätä syö, ei kuole. Minä olen tämä elävä leipä, joka on tullut taivaasta. Ja se, joka syö tätä leipää, elää ikuisesti. Leipä, jonka minä annan, on minun ruumiini. Minä annan sen, että maailma saisi elää. Tästä sukeutui kiivas väittely juutalaisten kesken. He kysyivät toisiltaan, kuinka tuo mies voisi antaa ruumiinsa meidän syötäväksemme. Jeesus sanoi heille, totisesti, totisesti, ellette te syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertaan, teillä ei ole elämää. Mutta sillä, joka syö minun lihani ja juo minun vereeni, on ikuinen elämä. Ja viimeisenä päivänä minä herätän hänet. Minun lihani on todellinen ruoka, minun vereeni on todellinen juoma. Joka syö minun lihani ja juo minun vereeni, pysyy minussa. Ja minä pysyn hänessä. Isä, joka elää, on minut lähettänyt. Niin kuin minä saan elämäni isältä, niin saa minulta elämän se, joka minua syö. Tämä on se leipä, joka on tullut alas taivaasta. Se on toisenlainen kuin se ruoka, jota teidän isänne söivät. He ovat kuolleet, mutta se, joka syö tätä leipää, elää ikuisesti. Aamen. Minä tänään vähän peruutan, eli otan ensin muutaman sanan evankelmista, sitten muutaman sanan epistolasta ja lopuksi varsinainen saarnateksti on tuo meidän vanhan testamentin teksti. Tämä Johanneksen evankelmin 6. lukuhan on hyvin merkillinen luku. Siinä alussa kerrotaan, kuinka Jeesus ruokki reilut 10 000 henkeä, 5 000 miestä, naiset ja lapset päälle. Ja sen jälkeen sanotaan, että kansa aikoi tulla ja tehdä hänet kuninkaaksi, mutta Jeesus vetäytyy syrjään. Ja kun sitten, jos olisimme lukeneet vähän eteenpäin, niin jakeessa 66 kerrotaan, tai siinä niillä nurkilla sanotaan, että siitä yli 10 000 hengen joukosta jäi jäljelle vain 12 opetuslasta. Jos Billy Graham olisi pitänyt evankeliointitilaisuuden, jossa ensimmäisenä päivänä on 12 000 henkeä ja seuraavana päivänä tulee 12 henkeä, niin sitä jää vähän miettimään, että tuliko puhuttua jotakin sopimattomia, kun kansa hävisi. Ja Jeesus puhui todella sopimattomia. Hän puhui lihansa syömisestä ja verensä juomisesta. Ja tosiaan tuo promille jäi jäljelle. Edellisenä päivänä noin 12 000. Seuraavana päivänä noin 12. Ja tämä on meidän tänäkin päivänä hyvin tärkeää muistaa. Ei evankeliumin julistustyötä voida kuitenkaan mitata loppuun asti lukumäärillä. Muistan aikanaan, kuinka luin sellaisen kirjan 10 kasvavaa seurakuntaa. Ja siinä kerrottiin yhdestä seurakunnasta, johon tuli uusi pappi. Se oli muistaakseni 30 henkeä siinä seurakunnassa siinä vaiheessa, ja tämä uusi pappi julisti, että minulla on tällainen ohjelma, aion tehdä näin. Seuraavaan jumalanpalukseen tuli 10. Mutta siitä alkoi kasvu, ja en nyt muista sitten kuinka monta sataa siinä oli siinä vaiheessa jo. Eli voi käydä niin, että vaikka puhutaan ihan oikein, väki kaikkoa, koska niin kuin me tuossa ensimmäisessä virressä, viimeisessä säkeistössä lauloimme. Auta, ettei saatana pääse meidän keskellemme. Tämä tuo mieleen yhden tapauksen tuolta Inkeristä. Eräs meidän pappimme oli käymässä Suomessa ja hänelle sitten siellä, kun hän oli jonkun kotona, niin esiteltiin taloa ja näytettiin, että tässä meillä on parveke ja näin ja näin. Vähän ajan päästä hänelle tuli vieraita Suomesta ja hän esitteli omaa taloansa ja hänellä meni vähän sanat sekaisin tai asuntoa ja hän sanoi, että niin tässä meillä on tämä perkele. Ja no onneksi suomalaiset vieraat olivat ajan tasalla ja sanoivat, no se on hyvä, että teillä perkele on ulkona, meillä se pyrkii sisälle. Ja kyllä se näin on tänä päivänä, että kyllä se pyrkii sisälle.
Kyllä se pyrkii hajottamaan meidän seurakuntiamme ja meidän kirkkoamme. Emme me siitä mihinkään pääse. Ja voi todella käydä niin, että 1 100:sta, 1 000:sta vaan jää, kun se pääsee työtään tekemään. Meidän pitää olla varovaisia, eikä niin kuin laskea sen varaa, että se nyt on semmoinen voitettu vihollinen, ei siitä enää mihinkään ole. Pietari sanoo, saatana käy kuin kiiluva jalopeura etsien, kenet hän saisi niellä. No sitten muutama sana tästä meidän epistolasta, joka oli hyvin lyhyt. Mutta siinä on hyvin tärkeä ja tuttu sana. Jeesus sanoo, minä olen A ja O. Mutta tämä on semmoinen asia, mikä meidän suomen kielessä on vähän muuttunut. Voisi sanoa, mennyt vähän pieleen. Jos esimerkiksi koulussa sanotaan, että tämän differentiaalilaskennan A ja O on se ja se, niin sehän tarkoittaa sitä, että sen keskeinen asia on tämä. Ja sitähän Jeesus ei sanonut. Tässähän on taustalla kreikan kieli, eli alfa ja omega. Ne olivat ensimmäinen ja viimeinen kirjain. Eli siis ei vain keskeisin, vaan kaikki, alusta loppuun. Toivo Rapelista kerrotaan tarinaa, kun hän kerran oli menossa Lappeenrantaan saarnaamaan. Ja hänellä oli Jarkka, pelastusarmeijan mies, mukana. Ja kun sitten vihdoin viimein päästiin Lappeen kirkon pihaan, niin Jarkka totesi, että minä pelkäsin tämän matkan aikana yhden ainoan kerran, alusta loppuun. Toivohan oli kuuluisa reippaasta ajotyylistä. Mutta sitä tämä A ja O tarkoittaa, alusta loppuun. Ei vain, niin kuin, että se on joku, Jeesus on joku semmoinen pieni keskeinen juttu meidän elämässä, vaan pitäisi olla kaikki, alusta loppuun. Vanhassa testamentissahan on niin sanottuja alfabeettisia psalmeja, kuuluisin niistä on se meidän pisin psalmimme. Eli ne alfabeettiset psalmit ovat sellaisia, että niissä käydään kaikki hebrean kirjaimet läpi. Ja sen takia niissä on usein 22 jaetta, koska hebreassa on 22 kirjainta. Mutta tuossa pitkässä psalmissa onkin 186 jaetta, koska aina 8 jaetta kerrallaan alkaa samalla hebrean kirjaimella. Mulla on yksi englanninkielinen raamattu, mihin on merkattu ne. Aina 8 jakeen jälkeen tulee aina merkintä, millä seuraavalla hebrean aakkosella alkavat seuraavat 8 jaetta. Ja siinä oli juuri se sama idea, että Jumalan laki ei koske vain jotakin pientä osaa meidän elämästämme, vaan kaikkea. Alusta loppuun, aalefista tauhun. Juutalaisilla oli sellainen sanonta, että joku on tauihminen. Ja se tarkoitti sitä, että hän on pitänyt Jumalan lain aalefista tauhun, alusta loppuun. Mutta sitten menemme tähän meidän vanhan testamentin tekstiin, Jesajan 55. luvun alkuun. Tämä toi minun mieleeni tapauksen vuodelta 90. Siitä on jo aika paljon aikaa. Olimme Jussi Järvisen ja nyt jo edesmenneen Enner Rädyn kanssa Japanissa tutustumassa lähetystyöhön. Ja olikohan se nyt toiseksi viimeisenä päivänä Hilda ja Seikoro Usimaru veivät meidät bussilla valtavan suureen Asakusan temppeliin. Seikoro sanoi, että ette te Japanista mitään tiedä, jos te aina metrolla kuljette. Pitää kulkea maan päällä, näette vähän millainen kaupunki tämä Tokio on. Ja kun me pääsimme sinne, niin se oli todella valtava. Siinä ei ollut oikeastaan mitään ovea, koko etuseinä oli auki. Ja siitä väki vaelsi sisään. Ja me sitten kattelimme sitä ja lopuksi tulimme siihen, niin kuin kiersimme sen kokonaan. Ja koko ajan siellä, voi sanoa, käytiin kauppaa. Ja lopuksi tultiin siihen, missä oli se temppelikauppa. Siinä myytiin siunauksia, sait ostaa siunauksen uudelle autolle, sait ostaa siunauksen lapsen syntymälle, sait ostaa siunauksen ensimmäiselle kouluvuodelle ja niin edelleen. Niin kuin Seikoro sanoi, että tapahtui elämässäsi mitä tahansa, aina voit ostaa siunauksen. No se on tietysti vain vuoden voimassa, pitää tulla seuraavana vuonna maksaa uudestaan. Ja niinpä Hilda sanoikin, että japanilaisen on hyvin vaikea ymmärtää armoa.
koska hän on aina tottunut maksamaan. Ja Seikoro kertoi, että joskus käy niin, että seurakuntaan tulee joku ihminen, se kattelee siellä ovella ja kysyy, mitä tämä maksaa. Joku sanoo, että ei tämä mitään maksa. Ja ihmettelee vähän, no sitten pannaan kolehtihaavi kiertämään ja hän kysyy, no mitä tähän pitää panna? No ei tarvitse mittaa, pane mitä haluat. Ja Seikoro sanoi, että välillä käy niin, että ihminen käy 2-3 kertaa Jumalan palveluksessa. Ja tulee sitten pastorin luo ja sanoi, että ei tämä ole hyvä uskonto. Jos tämä olisi hyvä uskonto, te ottaisitte hinnan. Eihän ilmanen voi olla hyvä. Ja niin kuin Pekka Huhtinen sillä samalla reissulla vähän aikaisemmin sanoi meille, että hän joskus miettii sitä, pystyykö japanilainen pohjiaan myöten koskaan ymmärtämään, mitä on armo. Koska hän on koko elämänsä syntymästään lähtien tottunut siihen, että aina pitää maksaa. Ja nimenomaan uskonnon kohdalla aina pitää maksaa. Mutta valitettavasti me suomalaiset, vaikka me ajattelemme, että me olemme tässä asiassa paljon parempia, niin ei se nyt ole meilläkään aina niin helppoa. Hyvin helposti meillekin käy se, että me rupeamme ostamaan Jumalan armoa. Teen sitä, teen tätä. Tai jos meidän elämässämme käy jotakin vastoinkäymisiä, niin rupeamme kyselemään, no mitäs pahaa minä tein, kun nyt tämmöistä tapahtui. Olin pari viikkoa sitten Narvassa, Itä-Virossa. Menemme tällä viikolla sinne Vesilahden Narvaan, mutta se on eri Narva. Ja kuuntelin siellä venäjänkielistä kristillistä ohjelmaa. Valitettavasti se alkoi kesken. En kuullut alusta lähtien. Mutta siinä oli mies, joka sanoi, minä kiitän Jumalaa siitä, että minä olen ollut vankilassa. En tiedä, minkä takia hän oli vankilassa. Mutta hän sanoi ihan rehellisesti, minä kiitän Jumalaa siitä, että minä olen ollut vankilassa. Siellä minä löysin Kristuksen. Ja voi olla, että tuo mies ei olisi mitenkään muuten Kristusta löytänytkään. Niin kuin meillä on Suomessa, ehkä teistä aika moni tietää, tämä kuuluisa moottoripyöräjengin johtaja, joka tuli uskoon vankilassa. Ja kun tuli uskoon, meni tunnustamaan vankilan johtajalle 2 murhaa. Toinen oli Remu Aaltosen veljen murha, jonka hän oli tappanut huumevelkojen takia. Ja vankilan johtaja mietti, että mikä hän tässä nyt on takana, että minkä huijauksen se nyt on keksinyt. Sitten hän vei poliisit sinne, minne hän oli haudannut ne tappamansa miehet ja sanoi, että minä haluan, että heidän omaisillaankin on rauha. Ja sitten hän sanoi vähän myöhemmin, että jos minä vielä joskus pääsen täältä vankilasta ulos, niin minä en tule tänne muuten kuin Raamatun kanssa evankeliumia julistamaan. Ja hän oli todella kaveri, jota muutkin rikolliset pelkäs. Oli todella kuuluisa raakuudestaan ja kovuudestaan. En tiedä vieläkö hän istuu vai joko hän on päässyt pois vankilasta, mutta muistan ainakin yhdessä isossa hengellisessä tilaisuudessa hän oli puhumassa, olisiko saanut vankilasta lomaa. Mutta voi olla, että näin tiukoille me joudumme ennen kuin Jumalan armo meille kelpaa. Me emme todellakaan tiedä millaisia teitä Jumala meitä johdat. Mutta se meidän pitää muistaa, että taivaaseen ei pääse olemalla hyvä ihminen. Monta kertaa voi olla jopa niin, että se ihmisen hyvyys on este pelastumiselle. Kun hän ei kaipaa tuota Jumalaa. Palaankin eräisiin 60-vuotispäiviin. Nimittäin Erkki Rimpiläinen täytti 60 vuotta, olisiko 25 vuotta sitten tai jotain sellaista. Ja Erkki kertoi noilla syntymäpäivillä, että hän oli kerran junassa ja hänen vieressä istui nuori nainen ja Erkki tietysti vanhana kolportyönä rupesi todistamaan Jeesuksesta. Nuori tyttö kuunteli kohteliaasti vanhempaa miestä ja sitten lopulta hän sanoi, nämä ovat varmaan kauniita ja hyviä asioita, mutta mitä minä näillä teen? Ja Erkki totesi, että varmaan hän jossain vaiheessa elämässään tuli sellaiseen tilanteeseen, että hän ymmärsi, mitä minä näillä teen. Ihminen, joka on tarpeeksi hyvä, niin ei hän tarvitse Jeesusta. Ei hänelle ole käyttöä.
Minulla on jo kaikki, mitä minä tarvitsen. Kun minä aloittelin pappisuraani vuonna 1985, siitäkin on jo aika pitkä aika, olin pitämässä Toimelassa rippikoulua yhdessä Olavi Montelan kanssa. Ja Olavi Montala kertoi eräästä sukulaisestaan, joka oli siihen aikaan hyvin kuuluisa suomalainen mies. Hän myi firmansa 200 miljoonalla markalla, joka oli siihen aikaan ilmeisesti suurin yrityskauppa, mitä Suomessa oli tehty. Nykyään se on pikkurahoja. Mutta pian tuon yrityskaupan jälkeen hänen vaimonsa sairastui syöpään, mille ei voitu tehdä mitään. Rahaa oli vaikka kuinka paljon, mutta ei se rahaa pelasta. Se jäi minua mietityttämään, kun Olavi sen kertoi. Ei rahaa meitä pelasta, eikä mikään muukaan, mitä ihmiset tavoittelevat. Kaikesta on aikanaan luovuttava. Aikanaan evankeliset opiskelijat, koska se oli joku 85-86 vuonna, tekivät sellaisen radio-ohjelman, että he menivät tuonne Helsingin kadulle ja kysyivät ihmisiltä, mikä on sinun elämässäsi tärkeää. He sanoivat, että oli yllättävää, että hyvin moni ihminen ei osannut vastata yhtään mitään. Kun kysyttiin, mikä on tärkeää sinun elämässä, no en minä nyt oikein osaa sanoa. No sieltä tuli tietysti terveyttä ja ystäviä ja rikkautta ja muuta. Mutta ne kaikki on sellaisia, että niistä yksi päivä luovutaan. Kukaan ei niitä vie täältä mennessään. Mutta nyt Jesaja, tai ei oikeastaan Jesaja, vaan Jumala sanoo meille, että me saammekin kaiken, sen kaikkein tärkeimmän asian ihan ilmaiseksi. Ei ole hintaa, minkä me voisimme maksaa pelastuksesta. Se on jo maksettu. Tässä tekstissä minä pidän täällä Kalliossa raamattuluentoja, ja hyvin usein noilla raamattuluennoilla meillä tulee puheeksi vesi. Nimittäin Israelissa vesi on hyvin arvokasta. Parikymmentä vuotta sitten ennustettiin, että seuraava maailmansota tullaan käymään vedestä. Ei suinkaan öljystä, vaan vedestä. Esimerkiksi Saudi-Arabia on kehitellyt systeemiä, että se hinaisi hinaajalla jäävuoria etelänapamantereelta sinne Saudi-Arabian rannikolle ja se sulatettaisiin juomavedeksi, mutta ei ole vielä toistaiseksi onnistunut. Israelissa on pula vedestä, joka on nähnyt sen mahtavan Jordanvirran, niin toteaa, että no meillähän ojatkin on isompia, koska se vesi kaikki käytetään siellä keinokasteluun ja muuhun. Ei se ole todellakaan mikään mahtava Jordanvirta, vaan pienen pieni puro. Ja kun Raamattu puhuu vedestä, se puhuu jostakin, joka on todella arvokasta. Ei sellaista niin kuin meillä, että meillä on varaa sitä haaskata kuinka paljon huvittaa, vaan kuulkaa kaikki janoiset, tulkaa veden äärelle. Tämä on paljon kovempi sana Israelissa kuin meillä. Eihän meillä nyt koskaan jano ole, mutta Israelissa. Muistan, kuinka olin aikanaan siellä Jerikon kaivauksilla ja oli lähemmäs 50 astetta tuota lämpöä ja aurinko paistoi niin, että korvat paloi täältä yllältä, kun se tuli melkein suoraan sieltä taivaan keskipisteestä se aurinko, niin kyllä siellä äkkiä huomasi, että kyllä se vesi olisi ihan mukava asia. Ja meidän oppaamme kertoikin, että melkein joka ryhmässä hänellä on joku, joka kuivattaa itsensä sairaalakuntoa, kun ei ymmärrä, että pitää juoda paljon enemmän kuin täällä. Eli pitäisi juoda paljon enemmän kuin meillä täällä Suomessa, ja sitten kuitenkin vedestä on pula. Siihen on suuri sanoma. Tulkaa kaikki janoiset, tulkaa veden ääreen. Te, joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa viljaa ilmaiseksi, syökää, ottakaa maksutta viiniä ja maitoa. Ja näemmekö me Jumalan armon, millä hän on meitä täällä Suomessa siunannut? Millainen olisi islamilainen Suomi? Mä luin taas pari viikkoa sitten tämän Transparency Internationalin korruptiotilasto. Se oli hyvin, voi sanoa,
tuttua tarinaa. Maailman vähiten korruptoitunut maa on Uusi-Seelanti, kakkosena on Tanska, kolmosena Suomi. Sitten tulee Norja, Saksa ja niin edelleen. Eli voi sanoa, 12 ensimmäistä maata on kaikki kristittyjä maita. Tai siis voi sanoa kristillisen perinnön maita. Ei sieltä löytynyt muslimimaita kovin korkealta. Ja kuitenkin me ollaan tänä päivänä valmiita luopumaan siitä. Me ollaan valmiita sanomaan, että no eihän tämä kristillinen perinne, ei se nyt niin. Ei se ole säilyttämisen arvosta, menköön pois. Ja kun se menee, niin menee paljon muutakin. Me emme, minä ajattelen näin, kukaan meistä ei pysty kuvittelemaan, millainen meidän maamme olisi, jos me olisimme islamilainen maa. Tai ihan varmasti se olisi todella toisenlainen. Tai jos se olisi buddhalainen maa tai sintolainen maa. Kristillisyys on vaikuttanut meidän elämäämme niin paljon, että me emme sitä ymmärrä. Ja pelkään, että käy niin, että vasta sitten, kun sen menetämme, niin sitten vasta sen arvon ymmärrämme. No nyt tässä Jesaja tai Jumala lupaa meille parhaita herkkuja. No mikä on se paras herkku? Paras herkku on syntien anteeksi antamus, ihan kaikkinen elämä. Ja se on todellakin meille ilmaista. Ilman pelastusta, ilman syntien anteeksi antoa, ilman iankaikkista elämää, kaikki muukin lopulta menettää merkityksensä. Kuinka synkeitä sanoja monet suurmiehet ovat sanoneet kuolinvuoteellaan, kun eivät tiedä, mihin he ovatkaan matkalla. Mutta kristittynä me voimme sanoa, paras on edessä päin. Eihän se, että täältä lähdetään, niin eihän se ole loppujen lopuksi onnettomuus, vaan sehän on hyvä asia. Me pääsemme rakkaan vapahtajamme luokse. Tuo Teemu unohti sanoa meidän muusikoista jotakin, ja mä nyt sitten vähän täydennän. Jos minä löydän täältä yhden paperin, löysinhän minä sen tuolta. Svetlana on käynyt Suomessa toistakymmentä kertaa, me olemme pitänyt yli 200 konserttia ja tämänkertainen kiertue liittyy siihen, että minä olisin Venäjällä päässyt perjantaina eläkkeelle. Nimittäin Venäjällä miesten eläkeikä on 60 vuotta. Mutta täällä Suomessa pitäisi vielä 5 vuotta tehdä töitä, että saisi täyden eläkkeen, katsotaan. No joo, eli tämä on semmoinen 60-vuotis kiertue ja sen takia meillä on tällä kiertueella paljon sellaisia lauluja, jotka on tämän reilun 10 vuoden aikana tullut tavalla tai toisella tärkeiksi. Ja tuo, mitä aluksi kuulimme, oli tosiaan Gendelin tai Hendelin, niin kuin me sanomme, venäläinen sanoo Gendel, tuolla Gloire, joka on sillä lailla mielenkiintoinen, että sehän on ranskankielinen teksti, on pääsiäislaulu. Sehän jatkuu O resuscité, ylösnoussut. Mutta meillä se on taas palmusunnuntain teksti, kun siinä puhutaan, kuinka Jeesus saapuu. Sitten ehtoollisen aikana kuulemme Cesar Frankin ja nyt en muista kenen muun, Panis Angelicus, eli enkelten leipä. Tekstihan on Tuomas Akvinolaisen, roomalaiskatolisen kirkon suurimman teologin, jota kutsuttiin enkeliopettajaksi. Ja se puhuu siitä, kuinka ehtoon on meille todella enkelten leipää, elämän leipää. Ja sitten ihan lopuksi kuulemme venäläisen kansansävelmän Kuljen yksin tietä pitkin, Mihail Lermontovin sanat, mutta se on meille taas tuttu ihan toisesta yhteydestä, eli se on Siionin kanteleen laulu, jossa on venäläinen sävelmä. Eli Svetlana on tosiaan ammattimuusikko töissä tuolla Petersburg-konsertissa, ja Jelena Antipina on taas sitten Hatsinan kirkkokuoron johtaja. Meillä oli eilen konsertti Hatsinassa. Lähdimme sieltä ajelemaan 8 aikaa Venäjän aikaa ja olimme 2 aikaa täällä Helsingissä sitten. Rajalla oli ihan mukava taas tulla, kun tuttu rajamies kysyi, no mitä sinulle kuuluu? Oletko sinä väsynyt? Minä sanoin, että ei, minä olen väsynyt, ihan hyvää tässä kuuluu.
Se on oikein mahdottoman mukava rajamies. Jäi kyllä miettimään, että onko mä nyt vähän liikaakin jo kulkenut, kun rajamiehetkin rupeaa tervehtimään. Mä viimeksi jätin viisumianomuksen, siinä kysytään, että edellisten Venäjällä käyntien määrä, niin mä panin siihen 475. En tiedä, kuinka lähellä totuutta se on, mutta on niitä muutaman kerran tullut käytyä. Ja tosiaan muusikot esiintyvät sitten tuossa kahvin jälkeen olevassa tilaisuudessa. Siinä on myöskin meidän emeritustoiminnanjohtaja Seppo Suokunnas puhumassa. Ja toivotaan, että Arvo Surmakin löytää tänne vielä tiensä ennen kuin aloitamme. Nyt sitten saamme tunnustaa pyhän kristillisen uskomme Nikean uskon tunnustuksen sanoilla.